9 hehtaaria suurin piirtein. Parkkipaikat on jo ammukusta, eikä myöskään se skontti, joka siinä on hyvä parkkipaikka. Käytetään. Ja se on 3% sitten tästä puiston pinta-alasta, mitä siirretään rautatiealueeksi. Mutta mä oon arvioinut myös, että silloin kun rakentaminen on käynnissä, niin tuossa radan varressa noin 20% puiston pinta-alasta. Noi puut ja kalliot ei ole kyllä ihan niinku puistoa. Toi alue on puistoa. Jos sä lasket noin puut ja kalliot ja kaikki sen pinta-alaan, niin kyllä tässä niinku itse kyllä, puistosta menee aika kyllä, paljon enemmän kuin 3%. Kalliot on laskettu pinta-alaan, se on samalla tavalla yksi osa puistoa kuin tämä. Kyllä tässä niinku itse varsinaisesta puistosta menee aika paljon enemmän kuin 3%. Samalla tavalla puiston pinta-alaan lasketaan tuo vesipinta-ala, vaikka se ei ole sillä tavalla ihmisten käytettävissä kesäaikaan. Mutta nythän se on hyvin käytettävissä, siinä pääsee skeittaamaan ja kullalautailemaan ja muuta potkulautailemaan. Mutta tosiaan niin siis rakentamisen aikana, ehkä se on 3 vuotta kestää, niin noin 20% puiston pinta-alasta on sit sitä työmaata, että se on tämä kukkakuho, mikä siinä on. Ja varmasti kesäviikonloppuisikin töitä tehdään, mutta silloinhan voidaan tehdä niitä töitä, mitkä ei aiheuta häiriöä puiston käytöllä. Eli hiljaisia töitä. Ja sitten jos puhutaan tästä kaupungista yleensä, niin mehän ollaan siis toiminnan laajuuden suhteen, me ollaan poliittisessa ohjauksessa, että työn sisältöön me pystytään itse paljon vaikuttamaan, mutta se, että minkä tyyppisiä hommia ja kuinka paljon me eri vuosina tehdään, niin siihen me saadaan sitten käsky päättäjiltä ja yritetään ne toiveet sitten toteuttaa. Jyri Hakanen kysyi siitä, että miten tämä pitkän pisaran päättäminen ei ole mahdollista siihen Pasilan eteläpuolelle, niin